älä aloita rakentamista ennen kuin sä oot kuullut nämä vinkit. Janne, sä suunnittelet yksiä Suomen hienoimmista kohteista. Mitkä ois sun 3 vinkkiä rakentajalle? Ehkä se aivan ensimmäinen vinkki voisi olla se, että miettikää tarkkaan sitä teidän tonttia, miten se sopeutuu rakentamiseen, teidän haaveisiin, unelmiin, miten tonttia koskevat asemakaavamääräykset mahdollistaa, miten teidän suunniteltu budjetti mahdollistaa sen kokonaisuuden, koska tästä kaikesta ja siitä paikan hengestä kaikki lähtee liikkeelle. Sitten varmasti se toinen asia, mihin törmään todella usein, on se kiire, se into, millä halutaan lähteä liikkeelle. Ja ei ehkä välttämättä muisteta ihan sitä, että suunnittelu vie oman aikansa ja se, että eri vaihtoehtoja tutkitaan myös siinä erityisesti alkuvaiheessa, niin nämä on kaikki semmoisia asioita, että näillä olisi tosi hyvä varata riittävästi aikaa. 3. ehdottoman tärkeä asia on, että me huomioidaan rakennuksen lisäksi myös sen kokonaisuuden, jonka rakennus ja kaikki siihen liittyvä lähiympäristö yhdessä muodostavat.